Eurosetelin elinkaari. Euroopan keskuspankki ja euroalueen kansalliset keskuspankit määrittävät vuosittain, paljonko euroseteleitä on valmistettava setelikysynnän täyttämiseksi ja huonokuntoisten setelien korvaamiseksi. Kansalliset keskuspankit huolehtivat setelien painamisesta. Setelit käyvät läpi tiukan laadunvarmistuksen ennen kuin ne toimitetaan liikepankeille. Pankeilla on oltava riittävästi seteleitä, jotta kuluttajat voivat nostaa ostoksiinsa tarvitsemansa setelimäärän. Kauppiaiden tulee tarkastaa saamiensa setelien aitous. Kuluttajat vuorostaan saavat seteleitä kauppiailta vaihtorahana. He pystyvät tarkastamaan setelien aitouden helposti, tunnustele, katso, kallistele testillä. Setelit kiertävät myymälöiden, kuluttajien ja pankkien välillä. Likaantuneet ja huonokuntoiset setelit palautetaan kansallisiin keskuspankkeihin. Siellä niiden aitous ja kunto tarkastetaan. Huonokuntoiset setelit tuhotaan ja korvataan uusilla. Hyväkuntoiset setelit palautetaan kiertoon. Jos seteli pysyy hyvässä kunnossa, näin voi käydä useitakin kertoja. Sitten kierto alkaa taas alusta. Euro, yhteinen rahamme.